Miksi nämä uikkarit maksaa yli 300 euroa? No, näitä on itse asiassa aika vaikea valmistaa ja se on kallista, koska niin kuin näette, niin nämä hylkii vettä, mistä on todella iso etu kilpauinnissa hullua. Sen lisäksi on tiukat säännöt, että saa tollasen finaaleiman, että ne uikkarit lähtökohtaisesti on edes hyväksyttyä kisoissa. Esimerkiksi Prisman uikkareilla mua ei päästettäisi EM-kisoihin, koska niissä ei ole tota leimaa. Näillä uikkareilla mun aika paranee about puoli sekkaa per 50 metriä, mikä on ihan jumalattoman paljon.